pelkkä poro kopissa, jos siellä on joku tota, joka haluaa koppin kanssa tulla, niin pistäkää Discordissa vaikka jotain messageä, niin päästän teidät tänne. Tai hänet, joka sieltä huutelee. Ja tosiaan seuraavaksi meillä on vuorossa semmoinen ottelu, kun tuolta löytyy aikataulut. Eli kääntöpuoli taktiikka vastaan Saltis Korgasm. Ja kyseessä on siis lohkon C, kierroksen 3 ottelu. Ja tota, jos tuolta kaivaa sen verran. Aha. Minkähän mä saan? Saankohan mä tää? Noniin. Me vaihdetaan tuolta vielä. Nyt ilmeisesti näkyy tuo browseri, niin elikkä sieltä mennään Group C:hen. Ja kääntöpuolitaktiikka tällä hetkellä pitää 4. sijaa tuolla Group C:ssä 3 pisteellä. Ja Saltis Korgasm on heidän perässään. Mulla on pelannut 2 peliä. Ero 1. Eräilijä aika tiukkaa mennään kaiken kaikkiaan tuolla Group C:ssä. Sen enempää ei kerätä katsoa, mä vielä teen nopean tota arvion tosta heidän keskinäisestä vahvuudesta. Otetaan täältä joukkoja tuohon esille. Tästä nopealla veikkauksella heittäisin, että Saltis Korgasm voittaa ottelun 2-1. Sitten varmaan mennään pelin puolelle tekemään meille private match tästä tuolta. Ja toiseen tulee. EU:hun mennään, sitten pistetään vähän tota Rakikselle viestiä. No, mitäs Kimpulta tuli? Ai mitä? Joo. Tässä vielä tuo chatti näkyviin, että olen jollain lailla kommunikoitavissa. Nyt meni väärä ikkuna. Tuo piti vielä. Joo. Siellä on jonkunnäköistä keskustelua tulpuista käynnissä, mutta ahaa, täällä alkaa kiitos olla jo. Joo, eli toinen joukko onkin saatu jo serverille, mutta kääntöpuolitaktiikka vielä puuttuu, eikö hänkin kohta tänne ilmesty. Rakissanet tulevat ihan just. Sillä aikaa en oikein tiedä, mitä tässä nyt kerkeisin heittää jotain faktista täältä. Maaleja, kääntöpuolitaktiikka on kahdessa ottelussa tehnyt 13, Saltis Korgasm 11. Maaliero kääntöpuolitaktiikalla plus 1, Saltis Korgasmilla miinus 10, eli jos tästä jotain johtopäätöksiä vetää, niin varmaan toi Saltis Korgasmin tiimi on vähän lörppö päästelemään maaleja omaan päähän, eli tota, se voi olla sitten iskun paikka tänään kääntöpuolitaktiikalle. Kaksikymmentäyhdeksän katsojaa väittää striimillä olevan. Eli ei olla ihan parhaissa primetime lukemissa. No, sieltä joku korjaa 26. Voi olla mulla luvut vähän jäljessä. No niin, nyt saatiin
ainakin kääntöpuolitaktiikan ensimmäinen pelaaja kentälle, ja eiköhän sieltä pikkuhiljaa muutkin sinne löydy, vai löytyykö? Sadduria vielä odotellaan. Hänetkin sen saadaan. Nyt kyllä laitan tuohon autokämiin, koska joudun itse tästä jotain sokeille kertomaan tästä ottelusta, ei nyt muuten mukana. Sieltä heti Solti ottaa erävoiton kuin aloitusvoiton, mutta saa hyvän laukauksen ja Verki pistää heti alkuun. 9 sekuntia kerkee kulumaan, kun Verki taitavalla lennolla sieltä Saddurin torjunnasta. Tuollaisella aika jousissa olevalla lennolla hakee Verki sieltä 1-0 johtojoukkueen. Ja Rakis huutaa chattiin, että heti alkaa kesäloma. Eli siellä on selkeästi saatu pelkotilat vastustajalle päälle. Ja oltu kysynyt eka kertaa selostamassa, että kyllä mä näitä jonkun verran on aikaisemmin selostanut, ja siitä se nimitys Kai Kunnas onkin tullut, että meikäläisen selostustahti on hiukan verkkaisempi kuin näillä vastinkappaleilla yleensä ollut. Semmoista suhteellisen rauhallista pelin seuraamista. Täällä kuitenkin kentällä tällä hetkellä mennään taas Soltin päädyssä, ei vaan kääntöpuoli taktiikan päädyssä. Rakis lähtee nostaa hyökkäystä, Kapoks kuitenkin katkaisee, Jetro Booster tuo takaisin hyökkäysalueelle. Saa mentyä ja aivan maalille saakka pallon kanssa rintarinnan aivan jousessa. Mutta valmista siitä ei tule Sadro laittaa takaisin maalille, Rakis pääsee sitten vetämään ja yläriman alle tykittää. Tuo pelin tasoihin, kun minuutti on pelattu, eli sieltä samalla lailla Verki tuolla backboardin yläosissa koittaa palloon koskea ja vähän samalla lailla tippuu tuohon maalin eteen, siitä Rakis sitten rankaisee. Seuraava autuksen vie Verki marginaalisesti Kapoksien perään. Sieltä kuitenkin Jetrobuista saa palautettu keskellä, Tombu vie maalille. Pallo menee hiukan leveäksi. Verki pistää kulman kautta uutta palloa siihen luukulle. Jetrobuista kuitenkin purkaa puolen välin yli Rakis perään. Verki, eipäs kun Rakis ottaa Verkin. Katoin, että kävi toisinpäin. Saddur haastaa Tombun, ei aivan osu kyllä täällä maaliin. Jetro ottaa Verkin pois sieltä, Rakis laukoo, ei aivan, se osuu rimaan. Verki lähtee kuljettamaan palloa toiseen suuntaan. Jetro sen kuitenkin purkaa kulmaan. Jetro lähtee uudelleen lentoon, Tombu kuitenkin pallossa ensin, saa kuitenkin vain ylöspäin vietyä sitä. Nyt puretaan peli taas vuorostaan toisen joukkojen kulmaan. Nyt meidän koko ajan unohtaa, mitkä nämä joukkoja olikaan. Elikkä Soltis korkeas, mä olin tää sininen, kyllä. Kuitenkin kääntöpuoli taktiikka täällä koko ajan peliä tällä hetkellä pyörittää. Jetro Booster saa pienen kosketuksen palloon, mutta Verki kuitenkin on purkaa ja purkaa kiinni itse asiassa tosta Rakiksen yli. Nyt on tyhjä paikka Verkille ja Verki ei siitä erehdy. Tombu hyvästä syötöstä siihen luukulle laittaa pallo helposti häkkiin. Siinä Saddur menee seinällä ohi pallosta ja Jetro Booster on vetämässä paskarinkiin maalin perukoilla ja näin. Näin Saltis korkeas siirtyy 2-1 johtoon. Ja peli jatkuu siellä. Saltis korkeas on päästy taas aivan ilmaiseksi tuonne maalille. Siellä hiukan jotenkin epävarman oloinen toi kääntöpuolitaktiikan puolustus. Ilmeisesti tämä heidän kierrätysmerkki on mennyt solmuun. Kapoks pistää hyvää siellä luukulle, Verki pääsee sitten laukumaan ja jollain tapaa kyllä aivan jousessa nyt toi kääntöpuolitaktiikan puolustus. Tässäkin Rakis, no Jetro, lyö Rakiksen tonne laita ja on sitten itse myös myöhässä menen tohon. Et siellä ollaan niinku selkeästi samoilla ajolinjoilla koko ajan ja ei vaan sovi samalle maalille pelaajat. Tällä kertaa pyöritään nyt Soltin päädyssä, Rakis ajaa pallosta ohi. Siinä Kapoks haastaa Rakiksen toisella kierroksella. Verki pääsee palloon, pistää maalille. Saddur kuitenkin purkaa tuonne reunaan. Verki pistää palloa takaisin. Ja edelleen se pyörii siellä katon rajassa tällä hetkellä. Siellä haastamista suuntaan jos toiseen. Verki ja Rakissi pallossa. Aikamoisia tasureita oikeastaan koko ajan. Pallo pyörii kuitenkin edelleen kääntöpuolitaktiikan maalille. Nyt korkean laittaa Rakis sitten taas Soltin maalille, mutta ei onnistu sinne saamaan paikkaa, ei ole myöskään laukoja. Verki pistää
tolpan viereen seinään, mutta Jetro sen siitä selvittää tuonne keskelle. Nyt Jetro lentää palloon, pistää backpassin tuohon noin, johon Shaddur menee laidan kautta takaisin keskelle tompupalloon ja pallo kääntöpuolitaktiikan puoliskolle. Tässä nyt aika päästä päähän menty, että ehkä se viimeistelyn taso on ollut se ratkaiseva tekijä tällä hetkellä, että Vergi on sieltä paukutellut 3 maalia, itse asiassa hattu tempun tässä ottelussa. Shaddur ottaa Vergin sieltä pois, en tiedä onko päässyt jo ihon alle. Ja totta kai Vergihän sieltä pitääkin ottaa pois, kavereiden tehokkain pelaaja tehnyt 3 maalia, että nyt Jetro kuljettaa palloa maalille, mutta aika vaikealta näyttää ja loppujen lopuksi ei sitten mitään tuu. Backpass liian pitkälle, meni jo kaikkien omien pelaajien yli. Ja Jetro ottaa sieltä pienen kunniakierroksen pallon ympäri. Kapuks pistää backboardin kautta Tompulle. Tompu ei kuitenkaan siinä saa ohitettua pelaajaa. Jetro puiste lähtee purkamaan. Kuitenkin purkusuoraan Tompulle. Sitten tulee laukaus, jonka Rakis torjuu helposti. Shaddur purkaa päin Rakista. Pallo korkealle. Vergi koittaa pudottaa maaliin. Osuu ylärimaan. Osuu uudelleen. Sen jälkeen Jetro booster on pallon tiellä. Ja nyt haetaan vähän happea välillä. Kääntöpuolitaktiikka. Shaddur lähtee nostamaan palloa tuonne maalille. Suoraan Rakiksille sieltä backboardista. Rakiksi on kuitenkin huono kosketus. Jetro saa ohjattua pallon sitten alaspäin mennessä kulmaan. Nyt on tyhjällä maalilla pallo. Kapoks ja Rakis samaan aikaan palloon. Ja Vergiltä aika erikoinen laukaus. En nähnyt miten se oli lähtenyt. Nyt tyhjään maaliin siitä 4-1 lukemat. 5 sekuntia ja vielä aikaa jäljellä. No, nyt se on ilmeisesti tullut joku halukas. Onko Quatsior jossain kanavalla sanoi, että voisi tulla? No niin, ensimmäisen erän vie Soltis Korkeas 4-1 ja Quatsior tuppa jollekin voise kanavalle, niin siirrän sut tänne. Mulle tuli taas resoluutio myöskään tuolta. No niin, nyt meillä on ilmeisesti täällä Quatsior selostuskopissa mun kanssa. Miltä sitä ensimmäinen erä näytti? No, siellä Vergi kantaa ja muut tekee jotain. Joo, tuu vaan tosiaan serverille varmaan tiedät. No itse asiassa en kyllä tiedä. Aha, no mä pistän ne sulle vielä tosta yksityisviestillä. Täällä juuri on erää alkamassa jo, mutta ei se mitään. Jup. No niin, nyt mä oon sulla tuolla Discordissa. Pääset seuraamaan ihan livenä, ei tarvitse katsoa viiveellä. Toinen erä alkaa. Siellä nyt ollaan tasossa ihan vammaisessa ADHD-kämissä, nyt ei pysy kyllä perässä. Heti on hyvä paikka Tompulla tehdä oma maali näkee. Se olikin siis torjunta, mutta hetkonen, sitten Jetro Booster laittaa jotenkin vaarattoman näköisestä tilanteesta. No, Tompu pääsee ohjaamaan sinne pallon pois maaliin menossa, mutta sieltä riparista pääsee Jetro Booster yllättämään. Yllättävän kova laukaus, 91 km tunnissa eikä se osunut sinne enää mihinkään, eli Jetro on irti. Minkä sille voi, että maalit latoo Jeti? Taas toi chatti. Jatkoin vielä sen verran korjaan, että se on vähän liian isona nyt. Ei mahdu muuta ruudulla. No niin. Eli 1-0 tilanteessa kääntöpuolitaktiikka pääsi johtoon. Äskeisen erän vei siis Soltis Korkeas. Numeroi 4-1 vai mitähän se mahtoi olla. Mutta tosiaan nyt hakee... Oi oi, kääntöpuolitaktiikka Shaddur sai torjunnan. Niin kääntöpuolitaktiikka hakee nyt tasoitusta tässä selkeästi toisessa erässä, ottaa 1-0 johdon. Nyt on pahan näköinen pallo siinä maali edessä. Vergi kuitenkin tiputtaa sen vaan Tompulle. Sieltä Jetro ajelee Tompun pois ja samalla pallo toiseen kulmaan. Shaddurin kosketuksesta keskelle. Veto ei kuitenkaan vaarallinen, ohjautuu kulmaan. Vergi pistää uutta luukulle. Shaddur on ehkä vähän myöhässä tilanteessa, mutta riittää. Pääsee kapoksi veron tielle. Jetro lähtee purkaan peliä, pistää tänne laitaan. Sieltä kuitenkin Vergi palloon korkeana keskelle. Rakis siihen saa todella huonon kosketuksen. Jetro ei uskalla mennä vastaan ja on ihan jousessa.
on kuitenkin päästä väliin, saa itse jopa torjunnan siitä, mutta sieltä se pintsaantuu loppuviimeksi ylätolpa ja Jetron keulan välistä. Ootko sä kerennyt serverille? Joo, joo, siinä Rakiks on vähän myöhässä ja saa huonon kosketuksen, että ihan vapaan paikan. Joo, aika pehmeä kosketus tuli ja sitten Jetron olisi siihen pitänyt välittömästi reagoida ja lähteä vastaan, mutta mies päättääkin, tai on lähtemässä ensin, mutta sitten tekee sen kaikkein pahimman, eli vetääkin käsijarrukäännöksen tuolta maalin perältä ja on sitten niinku auttamatta liian myöhässä jo siihen laukaukseen. Että. Näin on. Kyllä, nyt mennään toista päätyä. Rakis saa laukauksen aikaa, siinä on kuitenkin tompu välissä. Siellä on kaikki Soltin pelaajat oli äsken pallossa. Lähtee Verki nostamaan hyökkäystä, mutta itse asiassa pallon riistää ja Sadur vie sen tuonne kulmaan. Sadur ja Tompu kamppailee pallo Kapoksille. Kapoksin veto, Jetron vaikea torjunta. Tompu pääsee koettaan pistää ylärimaan. Sadur ja joku siinä taisteli ilmassa. Nyt Rakis lähtee nostamaan, Kapoks kuitenkin riistää pallon. Jetro ottaa vammaisen kosketuksen tuossa kulmassa. Pallo Verkille, Verki vetää maalin yli. Ja sit siellä tapahtuu hämäriä asioita, en oikein tiedä kuka lauko ja ketä päin. Rakis lähtee purkaan palloa tuolta oikeasta reunasta. Jetro pistää sitä luukulle, menee itse hämynä ohi. Sadur kuitenkaan ei onnistu maaliin siitä viimeistelemään. Pallo takas luukulle, molemmat kääntöpolitaktiikan pelaajat tekee semmosen niin taktisen käännön, ettei oikein selostama pysy perässä. Tompu ei pääse tohon palloon, vaan pistää sen kulmaan. Sadur lähtee nostamaan, Kapoksin kautta kuitenkin pallo tuot seinät keskelle. Lennokas laukaus, ei kuitenkaan maalia kohden. Verki koittaa siitä vielä vaikeasta asennosta korjata, ei onnistu. Nyt pääsee kääntöpuolitaktiikka taas yrittää jonkunnäköistä hyökkäystä rakennella. Sadur lähtee aika vaikean näköisen 3-4 kosketuksen ilmadriplen kanssa sitä kuljettaa tänne kulmaan. Jetro pääsee kuitenkin tän purun katkaiseen Tompulle, Tompu ohjaa kulmaan, siellä on kuitenkin Rakis valmiina jo, pistää maalille, Jetro on myöhässä, Rakis taas pysäyttää purun, nyt kuitenkin Verki saa tuotua pallon hyökkäysalueelle. Kääntöpuoli taktiikan maalilta, Jetro sen purkaa uudelleen kulmaan, haastaa Tompun kanssa, Tompu saa kuitenkin pallon, Verki jatkaa maalille, siellä kuitenkin vetäjää, Sadur vie kulmaan, pääsee ohittamaan sitten Verkin, pääseekö ohittamaan Kapoksin, ei pääse, Rakis ei korjaakaan, Verki itse asiassa pääsee ensin palloon. Pallo pyörii keskellä, Verki palloon. Syöttö Tompulle, Tompu kuitenkaan ei onnistu tekemään maalia. Sadur lähtee purkaan tuolta backboardilta. Saa pallon yli puolen välin, kuitenkin Tompu ekana palloon. Nyt Sadurilla vaikea kosketus, sen verran osuu pallo, että Jetro menee ohi. Nyt se viedään kulmaan väkisin. Nyt on maali aivan tyhjänä. Verki kuitenkin vetää laitaan, Sadur saa pallon vietyä toiseen kulmaan. Saako Rakis vihdoin purettua tilanteen? Saa. Ei ole kovin hallittua kuitenkaan tää hyökkäys oikein kääntöpuolitaktiikalle. No aina vähän tommosia puolivillaisia. Sitten Sadur on vaikeuksissa ja kynnyskikois. Vippaa kuitenkin pallo yli Tompun. Saa sen nyt reippaasti yli puolen välin. Verkistä kuitenkin rupeaa tuomaan takaisin. Nyt sieltä haastasta pallo hyvin tuonne toiseen kulmaan. Sadur ajaa ohi. Sitten pintsaantuu maalille. Ei ole vetäjää. Sitten Tompu hyvä syöttö Kapoksille, mutta siellä on Rakis valmiin maalis, helppo torjuu Verkiltä. Aika vaikeasta asennosta kosketuksi. Jetro on taas edessä, tällä kertaa Sadur jää kiinni Jetroon siinä. Pallo lipuu tuonne Soltin maalille, Verki kuitenkin ohjaa sen kulmaan. Tässä on 10 sekuntia, ollaan menossa jatkoaikaa. Siellä joku käyttää 3XPM Officialin alibia. Pistää Jetin Ränko yhteen kuin kiinteistä välittäjä. Joo. Jännää, että suolat ei ole saanut enempää maaleja. Niillä tuntuu rotaatio toimivan vähän paremmin kuin kääntöpuolilla. Joo, verrattuna siihen ekaan erään, niin tuntuu, että Verki on syöttänyt enemmän. Ja sit taas ei ole Verkille syötetty niin paljon. Et Verkin viimeistely on ollut ihan huippuluokkaa siinä ekas erässä. Ja tässä erässä en oikein nähnyt Verkille paikkoja, että Verki on ollut aina se, joka syöttää tuonne luukulle ja siellä ei ole ollut ketään viimeistelemässä oikein. Nyt Kapoks. Oi. Ei ehdi. Siellä, katsotaan replaystä, mitä siellä tapahtui. Siellä on Tompu ylhäällä, joku oli hakemassa boostia toisessa. Itse asiassa molemmat oli mennyt samalle reunaboostille, kai Kapoks ja Tompu vai Verki. Ei ollut kauheasti. Tuntuu, että tosiaan kääntöpuolella
rotaatio ei toiminut ihan niin hyvin kuin suoloilla, mikä johtui sitten taas siitä, että niillä tuli huonoja kosketuksia, joita sitten joku toisen täytyy tulla. Joo, Solti kuitenkin vei laukaukset tässä nyt 8-5, että kyllä siellä röitä yritettiin painaa. Kukahan helvetti on Lösönen? Ai me ollaan oikeesti saatu tänne studioon Lösönen. Noniin. Mä laitan sen sivuun tohon. Haluatko sä ottaa tän play-by-play vastuunkin tässä saman tien? Joo, terve vaan. No voin mä maistaa. Joo, tuli viimeinkin. Koneääre täällä näköjään hiukan tos jo fillaroisin jokerantapisin, niin mulla oli kuulokkeet päästä ja tällaisena radiolähetyksenä kuuntelin, että mitä täällä tapahtuu. Miltä se kai kunnäksi ääni maistui näin radioon? No kyllähän se maistui ihan sille, että Poromäki itkee. Sipuleita maistui. Ei, kyllä se totta noin, niin on päästetty sorkat liikenteeseen, niin kyllähän se ihan hyvältä kuulosti. Myöskin Rakis kuulosti yllättävän hyvältä pitkästä aikaa tuosta edellisessä pelissä, oli huomattavasti. Rakiksella, jos perästankilla on ollut tuolla ränkipuolella korealainen kehitys, niin Rakiksella on ollut selostuskopin puolella ottamatta nyt keltään muuta mitään pois. Sillä väliin kun kapoks! Herään ensimmäinen maalintekijä, siellä kursimiehen sattu pitkänä, kyllä vähän pääsi nyt yllättää. Ilmeisesti ensimmäinen erä taisi mennä, menikö 4-0 tonne? 4-1. Soltille. Soltille. Äsken meni 2-1 jatkoajalla sitten taas kääntöpuoli taktiikalla. Okei, eli 1-1 on erät ja nyt sitten Kappoks yrittää joukkueelle ottaa ensimmäistä kiinnitystä voittoon tässä ottelussa. Joo. En enää muista mitä veikkasin, jommalle kummalle veikkasin 2-1, mutta ehkä joku chatissa muistaa mikä mun veikkaus oli. Olisikohan se ollut Soltille 2-1? Joo, hyvä tota. Siihen on usein voinut aika hyvin luottaa, että mitä sä oot mennyt veikkaamaan näiden otteluiden lopputuloksista. Ilmeisesti Ryöukot myöskin ottivat nyt sen ensimmäisestä kuudesta erästä, ottivatko yhden erävoiton? Vai kaksi? Joo. Eikö ne kaksi ottanut? Taisi niin ottaa yhden molemmissa. Joo. Joo. Kaksi linnuista ja nolla siitä toista, joo. Joo, koolasin sinne chattiin, että jos linnut ottaa tukkaa, niin sit voi sanoa kyllä turnaukselle hei hei, mutta ilmeisesti nyt sitten vielä toivo elää. Joo, yhden erän saivat linnut ja näin ovat vielä jollain lailla henkiriepu mukana turnauksessa, joo, mutta ei nyt ihan hirveästi. Kyllä ei nyt ihan hirveästi kuitenkaan niinku erättelisi toivoa. Nyt kyllä Rakissa vähän lurautettua pallon maali. Siinä tulee vähän tämmönen broken play sinne maali, joten Verki, Kapoks, Tompu, kukaan ei oikein tiedä, että kenen tää pallo on. Ja Rakis pistää siihen Verki ja Tompu väliin ja sieltä se lirahtaa. Joo, sieltä Tompu tuli vähän turhan lujaa maalille ja sit käkkärikäännös meni pitkäs maalin sisään, niin ei kerennyt eteen. Joo, ja siinä oli vähän, ei toi ollut oikeastaan, ei olisi ollut, periaatteessa ei pitänyt olla Tompun pallo, että siellä meni kaksi ja aikaisemmin ohitte, niin Tompulla tuli vähän paniikki siinä kiire maalille, niin näin pääsi käymään ja yhteen yhteen siitä sitten. Saas nähdä joskus Jetikin tästä nyt sitten, että eikö Jeti tehnyt viime erässä maalin, oli kattovina niin, että näytti siltä, että siellä oli pintamaalista märkänä. Joo, se laitto oli vähän sellainen pääs yllättäen tuolta reunasta yllättävän kova kuti 91 tuolta keskiviivan tuntumasta. No, se on ehkä Jeti uran kovin maali. Johonkin ripariin. Kyllä, sen kovempaa on varmaan omaan tehnyt. Kovee seivi. Nyt Jeti haki ihan uskomatonta aerialia siihen, mutta hyvä seivi. En edes kerennyt katsomaan, kuka sininen viittasankari sinne vilahti. Ottelusta on nyt puolet saatu, tai viimeisestä erästä saatu puolet kulutettua ja 1-1 tilanteessa mennään, mutta peli on ollut aika tiukkaa. Aika jännä, että meni tosiaan 4-0 se ensimmäinen erä. En nähnyt sitä, että 4-1, että miten yksin Verki sen punnersi tosiaan. Oli siellä aikamoisia viimeistelyä, ainakin 3 ekaa maalia oli Verki hattutemppu. Että. No niin. Verkihän teki kaikki maali. Jep, paitsi ehkä sen yhden, tai en tiedä, vaikka olisi omiin laittanut senkin vielä. No. Ei, se olikin jonkun muun maali se. Rakis pääsee nyt rankaisemaan. Kapoks pelaa aika hyvä maskimiestä siinä Verkin edessä. Päättää vaan hypätä tommosen controller disconnect hypyn ilmaan suoraan siinä pallon edessä. Ja olis vaikka vetänyt liinat kiinni ja yrittänyt backflippaa siihen tai jotain, mutta toi oli nyt aika desperation move ja siitä menee kyllä Verkinkin varmaan hieman jousee siellä maali edessä. Ja 2-1 tilanne nyt sitten kääntöpuoli taktiikalle. Joi, siellä Tompu ja Kapoks törmää toisiinsa. Se on sitten äkkiä kiire toiseen suuntaan ja syöttää vielä epäitsekkäästi riman kautta siinä flikkaa pallo. Ja Rakis pääsee viimeistelemään hattutempun tähän erään. Mä
semmoisen 75% se varma, että on Rakiksen rakettiliigaliigan historia ensimmäinen hattu. Mä voisin väittää, että yhteen eräämies ei ole kanssa ennen kolmea painannut, että ei ole tunnettu minä ihan niinku supermaalintekijänä kyllä Rakista aikaisempina tai viime kaudella. Joo, ehkä enemmän semmoisena ei tykittäjänä, vaan tykin ruokana ainakin viime kaudella. Muutaman kerran toimis. Hetkinen, nyt on Saddur vähän jousessa siellä, mutta ilmeisesti oli ihan harkittu torjunta-asento tuo. Verkin hyvä syöttö Tombulle, mutta ei lähde. Jeti käy ajelemassa Rakiksen pois maalilta. Ilmeisesti me on sitä mieltä, että Rakis on parhaimmillaan tuolla vastustajan maalilla ja yrittää sinne ohjeistaa miestä, mutta ei nyt oikein auta, kun puolustuspeliä pelata. Rakis on edelleenkin aivotarähdyksen jälkijöiristä, kärsii siellä kapoksetta pallon. Heittää tyhjän laitaan itselleen. Kohtaa Saddurin, nyt tulee hyvä syöttö maali eteen. Verki ei. Verki on käyttänyt ilmeisesti kaikki maaliset tuohon ensimmäisen erään ja Tombukin käyttänyt vielä omansa tai lahjoittanut mahdollisesti Verkin käyttöön. Rakiksellekaan ei enää neljäs maistu, vaikka tyhjää maalia tarjoiltiin. Vähän reilun minuutti on aikaa tässä vielä scoregasmilla tulla tasoihin. Kaksi maalia se vaatii. Käsirahahan se vaatii. Niin, käsiraha se vaatii. Jeti vaatii täällä maaleja lisää. Jep, Jeti myöskin siellä vähän vaati fyysistä kontaktia. Kaksi miestä tarvittiin heittämään Jeti pojes hyökkäysalueelle. Pallo pyörii nyt siinä keskiivän tuntumassa. Jotenkin nyt Saldiskorkeassa on ollut vähän purjeissa tämän viimeisen erään. Eivät ole oikein päässeet irti. Saatpyrkää vitsi, kun kävi äkkiä sormi tuolla numpadilla, mutta eihän mulla olekaan saanut. Valitettavasti ei. Eikä ole itse mullakaan, koska en ole vielä sitä ottanut sieltä. Ai. Sieltä käyttää. Kyllä olisi tulpulle töitä taas. Siellä Oltsula käy kädet puhumana, kun se laskee näitä. Kyllä. Riittääkö sormetkaan? Helmitaulussa siirtyy helmet. Ai, että siellä on siirretty jo vahvempia aineita, ettei lasketa enää sormilla ja varpailla. Joo, mä luulen, että mennään sillä, että taskulaskimet tulee sitten vasta yli asteella. Kivisen hyökkäyksen sitten. Kääntöpolitaktiikan toimesta katsotaan, päättyykö se maali vähän heikolta näyttää. Laitaa vielä kerran palloja. Eiköhän se ole siinä, kyllä. Kääntöpuolitaktiikka vie tämän nyt sitten eri 2-1. Kyllä, lienee yllättävää. Muistelisin, että voisin veikannut Soltille, mutta näkyy aivan varma. Ai. Jetro boosted. Statsiruutu. Tuttua tutumpi. 0+0 on 0. Hieman ehkä henkilökohtaista autismia hivelissä, jos toi kolme maalia, jos tuossa Saddurin-palkissa vielä, niin siellä olisi täys kolmas rivi. Mutta Rakikselle tosiaan, Rakis tekee kaikki joukkueensa maalit, mutta ei silti pääse lähellekään näitä Saddurin pisteitä. Saddur kyllä kolme torjuntaa, kolme syöttöä, kolme laukausta. Joo, kyllä se on niin nähtävää, että kyllä mä Saltia tuossa veikkasin äsken. Ja ei saa. Kämpättiin laa Jeti 0+0 saa. Jetillä on ilmeisesti. Siinä on Jeti tili saldoni viimeisen asuntokaupan jälkeen. Käsirahat on ollut loppu. Käsirahat on erittäin loppu. Kyllä. Eikä tässä. Ollaan taas edelleen ollaan sen verran tosta aikataulusta jäljessä, että ei oteta mitään haastatteluja tähän väliinkään. Mutta nyt semmoinen kysymys, että haluatko ottaa striimin haltuun vai jatketaanko niin, että minä tarvitsen kuvan? Jatketaan tällä, en jaksa setuppaa. Joo, sulla on, mä tiedän, että sulla on vähän pidempi rutiini siinä aina pistää se pystyyn, niin poistetaan serveriltä ja tehdään kohta uusi. Joo, lähdä hölisemään tänne kyllä. Kyllä. Mikäs peli meillä on seuraavaksi? Mä teen siihenkin ennustuksen nyt ennen kuin pistän uutta selvää. No siihen on Betakak Fight Club ja janoiset siilit, tai niin kuin Betakak on itse ilmoittanut, niin häviävät siilit. Siellä on pienä tuommoista, niin kuin, en tiedä onko talvi tullut ajoissa tuonne Poriseudulle vai minkä takia on suolattu teitä nyt pari päivää tässä jo ennen tätä ottelua, mutta lepakkotappelu on yrittänyt nyt tällaista pientä pikkaista vastakkainasettelua tuoda esille tuolla chatin puolella tässä pari päivää ajan. Kyllä mä lähden nyt tähän Beta Cook Fight Clubin 2-1 voitolla lähden liikkeelle ja nyt mä lähden tekemään serveriä meille. Ketä siileissä on? Siileissä on muistaakseni, oliko eikös siellä nyt, Ankka? Onko ne pelannut? Joo, ne yhden ottelun pelanneet ja sen ottelun perusteella, jos pitäisi veikata, niin voisin sanoa, että nyt ihan ryhkeästi 3-0 tonne siileille. Katsoisin sen ottelun statseja, niin siellä oli jo muista, kuka heistä oli tehnyt, niin 7 maalia, 7 vetoa. Sitten Ankalle olisiko ollut 8 maalia, 20 vetoa. Sellaiset ihan hiljaiset statsit. Tämä äskenen ottelu oli... Ai niin, hei, pistetään striimi poikki. Otetaan ihan muutama sekunti, mä lyön hetkeksi poikki ja sitten aloitetaan lisää höpinä.